päävalmentaja Mira Kuisma, minkälaisilla fiiliksillä mennään, kun kisat on nyt alkamassa? Ja on hyvä, että odottavaiset fiilikset, että joukkue vaikuttaa hyvin keskittyneelle ja tässä odotellaan vain pelien alkua, mutta onneksi tänään päästään jo pelaamaan. Mites, onko joukkue hitsautunut hyvin yhteen? No päivä päivältä paremmin, että tässä on ollut hyvä fiilis niin kuin pitkin syksyä ja semmoinen niin kuin, jotenkin niin kuin rauhallisuus huokuu tuosta joukkueesta. Mutta päivä päivältä paremmin ja paremmin koko ajan. Minkälaisilla tavoitteilla joukkue lähtee kisoihin? No mitali on asetettu tavoitteeksi joukkueen osalta. Tänään on harjoituspeli Kanadaa vastaan. Mitäs ajatuksia siitä? No hallitseva maailmanmestari tulee vastaan ja vaikka 3 kertaa heidät tänä syksynä ollaan jo kohdattu, niin tiedetään vähän mitä sieltä tulee, mutta tulee olemaan todella kova vauhtinen peli varmasti ja saadaan kyllä kamppailla siellä niin kuin enemmän varmasti mitä koko syksyn aikana kukaan näistä on kamppaillut. Ja hyvää valmistavaa ottelua sitten taas sunnuntai avauspeliä kohden.